Tässä jälleen Jerusalemin uutiset ja Pekka Sartola. Oikein hyvää lauantai-iltaa. Uutisaiheitamme tänään. Turkki haluaa Gazaan. Hamas yrittää diplomatiaa ja S-ryhmä pääsi uutisiin. Turkki on antanut Gazan sodan aikana Hamasin johtajille turvapaikan maassaan ja on ilmaissut vakavasti haluavansa mukaan sekä kansainvälisiin vakautusjoukkoihin että myös alueen jälleen rakentamiseen. Israel on toistuvasti ilmoittanut sekä Turkille että myös Yhdysvaltojen presidentille, että se ei voi sallia Turkin pääsyä Gazaan, eikä myöskään Jerusalemin, jota Turkin presidentti Erdogan on myös väläytellyt tavoitteekseen. Pääministeri Netanyahun mukaan, jos Turkki haluaa operatiivisen pääsyn Israeliin, sen tulisi ensin poistaa Hamasin johtajilta operatiivinen pääsy Turkkiin. Siihen asti Israelilla ei ole varaa päästä Turkin vaikutusvaltaa lähelle. Netanyahu totesi myös, että vain Lähi-idässä sama johtaja, joka suojelee Hamasia, vertaa Israelia natseihin ja sen pääministeriä Hitleriin, voisi ehdottaa vakavalla naamalla, että hänen maansa saattaisi auttaa Gazan vakauttamisessa. Tässä on räikeä ristiriita. Asia nousi esiin Israelin hallituksen viime sunnuntain kokouksessa, kun diasporaministeri Amihai Sikli kehotti pääministeriä sulkemaan Turkin konsulaatit Jerusalemissa ja Tel Avivissa sekä kieltämään Turkin yhteistyö- ja koordinaatiovirasto TIKAN, jota Israel on pitkään pitänyt poliittisen kumouksellisen toiminnan välineenä ja kanavana Hamasille kehitysavun ja kulttuuriyhteistyön varjolla. Turkilla on yhteensä noin 50 diplomaattia Tel Avivissa ja Jerusalemissa, ja heidän tehtävänsä, ministeri korosti, ei näytä olevan vahvistaa suhteita, vaan yrittää heikentää Israelia sisältäpäin. Hän huomautti myös, että kun Hamasin johtaja Ismail Haniyeh surmattiin Teheranissa 15 kuukautta sitten, Turkin Tel Avivin suurlähetystö laski lippunsa puolitankoon. Harva ele kertoi selkeämmin, missä Ankaran sympatiat ovat tai missä Israelin sokeat pisteet ovat. Hamas on ilmoittanut harkitsevansa järjestön aseellisen siiven hajottamista ja siirtymistä kokonaan politiikkaan, näin uutisoi Saudi-Arabian Asrak al-Awsat-lehti. Sen mukaan Hamasin johtajat sekä Gazan kaistalla että sen ulkopuolella keskustelevat terroristiryhmän tulevaisuudesta ja ovat mahdollisesti valmiita keskustelemaan aseista riisunnasta. Raportin mukaan, jossa viitataan nimeämättömiin Hamasin sisäisiin lähteisiin, yksi ryhmän johdon käsittelemistä ehdotuksista ehdottaa sen aseellisen siiven lakkauttamista ja itsensä uudelleen keksimistä yksinomaan poliittiseksi järjestöksi, joka kykenee osallistumaan poliittiseen, taloudelliseen, sosiaaliseen ja yleiseen julkiseen elämään. Saman lähteen mukaan ehdotuksissa vaaditaan myös Hamasin liittymistä Palestiinan vapautusjärjestöön, jota johtaa palestiinalaishallinnon presidentti Mahmoud Abbas. Asrak al-Awsatin median mukaan tämä tarkoittaisi sitä, että Hamasin tuleminen lailliseksi poliittiseksi puolueeksi palestiinalaisten silmissä varmistaisi myös sen selviytymisen ilman aseita. Hän myöntää, että terroristiryhmä on menettänyt suuren osan sisäisestä tuestaan 2 sodan vuoden ja 10 000 palestiinalaisten kuolemien jälkeen. Israelin hallituslähteiden mukaan aseista riisumisesta ei tarvitse niinkään neuvotella kuin vain toteuttaa se Trumpin ehdotuksen mukaisesti ja jonka myös Hamas on allekirjoittanut. Saudi-lähde kertoi kuitenkin, että jos Hamas päättää laskea aseensa, se tekisi sen vain palestiinalais-nationalistisen sopimuksen kautta, eikä sallisi Israelin tai yhdistyneiden kansakuntien puuttua asiaan. Kansainvälinen Punainen Risti vahvisti viime keskiviikkona vastaanottaneensa jälleen yhden kuolleen panttivangin jäännökset, kertoi Jerusalem Post-lehti. Hamas ja Palestiinan islamilainen Jihadin kertovat myös löytäneen yhden ruumiin jäännökset ja ilmoittaneen, että se palautettaisiin välittömästi, mutta näin ei koskaan tapahtunut. Ilmoitus tuli sen jälkeen, kun pääministerin kanslia tuomitsi PIJ:n käyttäytymisen palauttaa jäännökset aiemmin tiistaina ja sanoi, että toimenpide on jälleen yksi Gazan käynnissä oleva tulitauon rikkomus. Pääministerin toimisto vaatii edelleen 2 Gazassa edelleen olevan panttivangin jäännösten välitöntä palauttamista. Kun heidät on palautettu, rauhansuunnitelma siirtyy vaiheeseen 2, jossa Hamas riisutaan aseista ja poistetaan Gazasta.
Terroristiryhmä on kuitenkin pyrkinyt hidastamaan tätä toimintaa saadakseen aikaa muodostaa rivinsä uudelleen. Siksi Israelissa suhtaudutaan Hamasin ilmoitukseen politisoitua hyvin kriittisesti. Hallituksen mukaan vihreän otsanauhan vaihtaminen solmioon ei tee terroristen rauhankumppania. Yhdysvaltojen presidentti Donald Trump aikoo nimeltä muslimiveljeskunnan ulkomaiseksi terroristijärjestöksi, näin siis uutistoimisto Reutersin mukaan. Myös Justin Newsin mukaan Trump oli suunnitellut siirtoa ensimmäisestä presidenttikaudesta lähtien. Se tehdään vahvimmalla ja vaikuttavimmalla mahdollisella tavalla, hän sanoi. Lopullisia asiakirjoja laaditaan parhaillaan. Justin Newsin mukaan Trump on suunnitellut siirtoa ensimmäisestä presidenttikaudesta lähtien. Kyse on merkittävästä ilmoituksesta ja toteutumisensa jälkeen muslimiveljeskunnan ja siis myös Hamasin ulkoinen toiminta vaikeutuu oleellisesti. Viime sunnuntaina pitämässään puheessa pääministeri Benjamin Netanyahu kiitti Trumpia tämän ilmoitetuista suunnitelmista julistaa muslimiveljeskunta terroristiryhmäksi. Tämä järjestö vaarantaa Lähi-idän ja sen ulkopuolisen vakauden. Siksi Israelin valtio on kieltänyt osia järjestöstä ja aikoo tehdä niin jatkossakin, hän sanoi. Myös globaalin antisemitismin ja politiikan tutkimuslaitos ISGAP otti sunnuntaina antamassa lausunnossa myönteisesti vastaan Trumpin ilmoituksen ja totesi ylistävänsä sitä, että muslimiveljeskunnan ideologian aiheuttama uhka otetaan nyt vakavasti. Eräs koko Lähi-idän merkittävimmistä uutislähteistä Israelissa ilmestyvä Jerusalem Post-lehti uutisoi tiistaina 25. marraskuuta, että suuri suomalainen vähittäiskauppaketju S-ryhmä on ilmoittanut muutamia päivää aikaisemmin lopettavansa israelaisten tuotteiden ostamisen vastauksena Israelin ja Hamasin väliseen sotaan. Ryhmän tiedotteen mukaan aiemmin voimassa olevat pitkäaikaiset sopimukset jatkuvat ensi kevääseen niiden päättymiseen asti, mutta esimerkiksi taateleita ja hedelmiä ei enää myydä kaupoissa. S-ryhmän tytäryhtiöillä ei ole paljonkaan israelaisia tuotteita, eräs vähittäiskauppias kertoi. Yritys sanoi, päätöksen lopettaa israelaisten tuotteiden hankinta oli helppo toteuttaa. Ryhmä sanoi kääntävänsä tilanteen päinvastaiseksi, jos Israelin ihmisoikeustilanne muuttuisi olennaisesti. Päätös perustui pitkään jatkuneeseen julkiseen keskusteluun Gazan tilanteesta, alueen vakaviin ihmisoikeusloukkauksiin, omistajiemme lisääntyneeseen asiakaspalautteeseen ja yhä raaemmiksi muuttuneisiin sotilaallisiin toimiin Gazan siviilejä vastaan, sanoi S-ryhmän kestävän kehityksen johtaja Niina Elomaa. Samaan aikaan sekä YK että Euroopan komissio tiukensivat Israelin politiikkansa ja tämä lopulta johti päätökseemme. S-ryhmä kertoi hahmotelleensa Israelin tuotteiden ostojen mahdollista lopettamista jo syyskuussa ja tytäryhtiö HOK Elanto oli ottanut asian uudelleen esille tuolla viikolla. Sen edustajista äänesti 46 vastaan 9 israelaisten tuotteiden boikotin puolesta. Helsinkiläinen kansanedustaja Veronika Honkasalo kertoi keskiviikkona Instagramissaan, että HOK Elannon edustajisto äänesti esityksen puolesta, jossa S-ryhmää vaaditaan lopettamaan israelaisten tuotteiden myynti. Näin maailmasta tulee vähän parempi, Honkasalo sanoi ja selitti, tosin valheellisesti, että tuotteet olisivat tulleet maasta, joka harjoittaa aktiivisesti kansanmurhaa, ylläpitää apartheid-järjestelmää ja perustaa laittomia siirtokuntia. Myös kansainvälinen boikottiryhmä BDS Finland otti HOK Elannon äänestyksen ilolla vastaan Instagram-julkaisussa. Jatketaan boikottia ja painetta, kunnes Suomessa on supermarketteja, jotka ovat vapaita apartheid-tuotteista, ryhmä kertoi. Israelin armeijan joukot ovat aloittaneet tällä viikolla laajan terrorismin vastaisen operaation länsirannalla. Yhteisessä lausunnossa vahvistettiin, että Israelin puolustusvoimat ja Shin Bet, maan sisäinen turvallisuuspoliisi, eivät salli terrorismin juurtua alueelle ja toimivat ennakoivasti sen estämiseksi. Ilmoitus seurasi Israelin lisääntynyttä turvallisuustoimintaa länsirannalla, erityisesti pohjoisella alueella, jo useita päiviä sitten. Kyseisen ilmoituksen jälkeen palestiinalaishallinnon ylläpitämä media
Wafa Media raportoi Israelin joukkojen toimineen Tubasissa, Akabassa ja Tammumissa. Media väitti Israelin joukkojen tehneen ratsioita useisiin koteihin, vahingoittain ja ryöstäneen niiden irtaimistoa ja samalla tuoneen paikalle raskaita sotilasvahvistuksia. Wafan mukaan puskutraktorit tukkivat pää- ja sivuteitä maavalleilla ja sotilasmenettelyjä tiukennettiin Tayyasirin ja Hamran tarkastuspisteillä, mikä rajoitti kansalaisten vapaata liikkumista ja aiheutti liikenneruuhkia. Mediauutisten vastaisesti kyseessä on kuitenkin ollut vain viime vuonna israelilaisen vartijan Gideon Perrin murhanneen terroristin etsintä. Turvallisuusjoukkojen mukaan hänen surmaamisensa jälkeen länsirannalla ei ole enää yhtään israelilaisia murhannutta palestiinalaista, jotka olisivat vapaana kävelemässä. En muista, milloin viimeksi olisimme olleet tilanteessa, jossa kaikki karanneet murhaajat olisi joko pidätetty tai eliminoitu, Israelin puolustusvoimien keskuskomennon päällikkö kenraalimajuri Avi Plut kertoi N12 Newsille. Israelin puolustusvoimat surmasi ilmaiskussa Libanonin Hizbollahin toisen komentajan Haitham Ali Tabatain viime sunnuntaina. Tabatai oli eräs Hizbollahin merkittävimmistä operatiivisista johtajista järjestön koko historian aikana. Hän johti Iranin tukemia Hizbollahin erikoisjoukkoja myös Jemenissä. Raporttien mukaan Tabatai toimi vanhempana upseerina siinä Hizbollahin yksikössä, joka oli vastuussa Lähi-idässä toimivien sialaisten milisien operaattorien kouluttamisessa. Yhdysvaltain ulkoministeri oli nimennyt hänet erityisen vaaralliseksi terroristiksi ja tarjosi jopa $5 miljoonan palkkion hänen surmaamisestaan tai pidättämiseen johtavista tiedoista. Iran on näin menettämässä kontrollia myös Jemenin huthien joukossa, sillä jännitteet Teheranin ja huthien välillä ovat jatkuvasti kiristyneet sen jälkeen, kun Iran ei kyennyt vastaamaan Yhdysvaltojen ja Israelin voimakkaisiin sotilaallisiin iskuihin. Korkea-arvoinen iranilainen virkamies kertoi The Telegraph-medialle, että hutheista on tullut roistoja. He eivät kuuntele Teherania enää niin paljon kuin ennen ja lisäsi, että kyse ei ole vain hutheista. Jotkut ryhmät Irakissa toimivat myös ikään kuin meillä ei olisi koskaan ollut mitään yhteyttä heihin. Näin Jerusalemin uutiset tällä kertaa. Rukoiletaan edelleen rauhaa tuolle kaupungille, maalle ja koko Lähi-itään. Uutistoimitus haluaa myös toivottaa kaikille katsojille oikein siunattua adventin aikaa. Pysykää kanavalla, niin nähdään jälleen viikon kuluttua. Hyvä katsoja, jos olet kokenut, että tämä ohjelmasarja on puhutellut sinua ja haluat sen myös jatkuvan, voit tukea sen toimittamista soittamalla numeroon 0600 02030. Puhelun hinta on noin 13 €. Tai käyttämällä pankkisiirtoa ruudussa näkyvään numeroon, muista mainita 59577 ja saajana Ristin tuki ry. Jumala siunaa myös heitä, jotka siunaavat Israelia tälläkin tavoilla. Kiitos lahjastasi.